Joo. Sitten mä oon tosiaan niinku alkuunsa mä tein puhelinmyyntihommin, mutta se nyt oli mitä oli, vaikka suomen kielellä tehtiinkin ja suomen arkiaikoihin tossa noin, mutta sitten täältä mun kylältä kun toi matkustus työpaikalle kestää sen tunnin bussilla, sit joutuu tunnin odottaa, että se firma aukee, sitten teet sen työpäivän, sitten venalet taas tunnin pari, että pääset sieltä kotiin päin. Istut sen tietenkin jossain bussissa näin suomalaisena alkoholistina, koska siis tykkään paljon tehdä klapeja. Niin siihenhän sitten meneekin se palkka. Ja sitten mä oon täällä omalla kylällä ollut muutamassa ravintolassa kokkina ja cheffinä ja näin päin pois, mutta toinen niistä meni konkkaan. Ei tosin johtunut muusta välttämättä. Ja toisessa oli vaan sitten niin mulkkuäijä, että se ei musta hirveästi tykännyt, niin se nyt sitten vähän niin kuin kaatui siihen. Sitten mä oon ollut rakennusfirmassa töissä tekemässä lähinnä purkuhommia ja kaikkea tommoista muut hauskaa maalailua, kaikkea tommoista pientä, kun ei nyt mikään ihmeellinen ammattilainen ole. Mulla on ollut varmaan joku 30-40 eri työpaikkaa. Merimiehenä mä oon ollut pitkään. Ulkomailla töissä, Irlannissa, baarimikkona, hotellirespana, Saksassa Irlannin mustalaisten kanssa tekemässä asfalttihommia, asunut asuntovaunussa vaihtelevissa olosuhteissa, pikkusen kyseenalaisiakin juttuja ja näin päin pois, mutta ja sit Suomessa tehnyt kaikennäköistä, mistä ei nyt tässä voi puhua, mutta täälläkin niin se palkkataso on sit, se on niin se peruspalkka, se joku tonni 300, niin sillä ei ihan hirveän pitkälle pääse. Ja sitten täällä tehdään yleensä semmoinen minimisopimus, ettei kenenkään tarvitse maksaa veroja, mutta että se on kuitenkin laillista, että saisi noin sosiaalihuollot ja terveydenhuollot ja muut ilmoitteeksi, mutta en ole vielä niin pitkälle koskaan tuossa päässyt. Niin mä koitan tuohon ladata pari vanhaa videoa, jos mä jotenkin onnistun noista mun rakennushommista. Ne on ollut ihan suosittuja tuolla mun edellisellä tilillä, te Seppänen. Ihan hauskoja läppävideoita silleen. Silloin mä olin vähän paksummassa kunnossa, mutta nyt kun on tämmönen köyhä laiha poika, niin ei ole rahaa niin paljon syödä. Mutta onneksi toi ollut ei paljon maksa. Ei siinä. Palataan taas hetken päästä. Mä jatkan tätä, kun hetki henki tasaantuu niin tänne ylöspäin ja nappaan tosta muutaman cervezaa ja käyn puskapaskalla, niin eiköhän se siitä taas sitten. Niin, ja sitten tosta puskapaskahommasta vielä sen verran, että se on mun mielestä jännää, että mä merkkaan aina tuohon Google Mapsiin, että missä mä oon käynyt. Ja sitten mä käyn muutaman viikon tai muutaman kuukauden päästä katsoa, että mitä sinne on kasvanut, kun ei muista koskaan mitä siemeniä on syönyt. Niin mulla on semmonen oma niin kadunvarsi puutarha. Ties vaikka tästä tulisi joku maailmanlaajuinen ilmiö tai business. Ei mitään, palataan asiaan.